Mä en tiedä, mä en kattonut. Ketä sä ammut? Mä oon mun northeastiin, meni tonne kauemman puun taakse. Se on siellä sinitalon yhdistelmällä. Joo, sen takan puun takana. Ne levittää nyt oikealle, hanuriveikon rullalta näkee, että... Sinne kun Make katot oikeesta ovesta. Ja tota, nyt vähän vasemmalle siitä niinku... Se on profiilla. Niin, siinä on semmonen droppilaatikko. Siellä. Rokkasin tuon kaukaa yhden. Tulee Make toinen. Vasemmalta juoksee ihan just siitä. Mitä tuo? Tuleeko lähelle vaan? Ei, kun ulkona, kaukana siellä.